Taksimies pääsi taivaan valtakuntaan, mutta hän ei. Pyhä Pietari selitti. Ja hyvä veli, kun sinä saarnasit, kaikki nukkuivat. Mutta kun tämä taksimies ajoi, kaikki rukoilivat. Paljonko? Huolimatta. Otetaan tuo linja-auto kiinni. Minä tarkistin ajan tapulin kellosta. Sanotaan, että kirkko on ajastaan jäljessä. Nyt otetaan se aikaero kiinni. Älä sotke niitä sormenjälkiä. Minä en ehtinyt olla kuin parikymmentä minuuttia takahuoneessa puhelimessa, ja kun minä tulin takaisin liikkeen puolelle, niin sisällä ei ollut enää ketään. Kellot vaan heilui tuossa telineessä, ja oven edestä löytyy tämä sen kenkä. Älä käpäile sitä. No joka sitten tippui, kun sillä oli niin kiire pakoon. Ja yhden 690 markan kellon se vei mukanaan. Sillä sen arvoinen se oli, vaikka se olikin nyt tässä tarjouskelotelineessä 395. Mutta täytyyhän sinä nyt herraparatkon olla yksi parempikin kello täkynä, ymmärrättekö? No niinhän se on. Ja minun mielestäni Säätölä voisi olla virka-asussa tämmöisessä tilanteessa, niin kuin kunnon poliisi. Siitähän me yksityisyrittäjät veroakin maksamme. Onko sulla muovipussia? Mitäs tää liberalismi on? Ravintola ilman portsaria. Ja just kun mä otin opikseni Säätölän marmatuksen asiallisesta pukeutumisesta. Turhaa kaikki. No mitäs asiallista tossa sun pukeutumisessas niinku muka on? Ratatataa! Tuoppi murheeseen. Kuule, popo pois pöydältä, vaikka se olisi kuinka uusi. Pois sieltä hälyilemästä! Ennen kuin Säätölä tuloo takas. Howdy, baby! Meille kuuluu pelkkää hyvää. Mm-hmm. Kuule, tiedät sä, kun mä laitan tän uuden kronometrin piippaamaan kello 23.06, niin tiedät sä, mitä se merkitsee? No se varmaankin herättää sut siitä pirssiratista, että sä muistasit mennä kotiisi ja pistää pikku pään, pikku tyynylle. Kamo, säkenöivää huumoria. Ei kuule, se merkitsee sitä, että meidän yhteinen vapaa-iltamme rankan työpäivän jälkeen on alkanut. Mä astun ulos autosta ja avaan oven valmiiksi sua varten tuolla kievarin takaa. No taitaapa auto saada sitten oikein perusteellisemman laatuisen tuuletuksen. Totta kai mä tuuletan auton hyvin, ettei sun pikku nenukkassi. Kuule, kun mun vuoro päättyy kello 5. Asia korjaantuu, baby. Mä en ole sun baby. Vaikka tosta kronometrista kuuluis hääkellojen kuminaa.
Joo. Loppu. Säätölä. Eikö lehdistä voisi tulla vasta iltapäivällä, kun minun täytyy ihan välttämättä mennä kampaajalle? Enhän minä nyt millään voi tämän näköisenä ymmärtää, Säätölä. Eikö nyt ole parempi antaa poliisille tutkintorauha? Mutta jos voisi sitä sen verran, muutenhan mä joudun tekemään kaiken. Niin en mä ainakaan puhu. Voiko makeesta luottaa? En mä voi tätä pitää ihan tämän taskuunkaan. No anna tänne sitten. Mut please, koita etsiä tää homma joku muu. Musta ei oo tällaisen... Mentäs tuohon. Selvä peli, sanoo Harperin peli. Kukaan ei poistu tästä huoneesta ennen kuin syyllinen on selvillä. Mä tiedän, Flikka, että sä oot ollut jonkinlaisena pahaasena varastetun tavaran kätkijänä. Sä lievennät tuomiotas, jos sä sanot suorhan, kuka se rosvo on. Mä oon hallelujaa, että se on tässä huoneessa. Oi, eihän tässä nyt näin pitää. Sinä se rosvo olet. Arvaa Säätölä, oliko tässä koko porukka mukana? Mikä porukka? Mikä porukka? Kato sen rosvon nimikirjaimet siitä kellosta. Nimikirjaimet? A.S. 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 Minä en ainakaan pidä sulle syntymäpäiväpuhetta, Arvo Säätölä. Tulo rettelöitä. Jokinen. Sulla on uudet kengät. Minkä sä oot vanhas vanha? Minkä ilta vei, sen joku amputoi. Näin elin kerrallaan mun silvottiin. Älä kieräile. Mun oli pakko ostaa uudet. Mä en tosiaan löytänyt aamulla mistään mun kenkiä. Mä tulin ilmeisesti viime yönä vähän väsyneenä kotiin. Ja ilmeisesti ilman kenkiä, kun sukat on puhki. Haluaks nähdä? Anna olla jalas. Minkä takia sua mun vanhat kengät kiinnostaa? Musta nää uudet on paljon komeemmat. An pois se siitä. Topi. Sulla on joku toinen kenkä. Nyt passaa selittää. Hyvä selitys. Ei. Minä tiedän, ettei minun pukeutumiseni vastaa teidän asiakkaillenne asetettuja perusvaatimuksia. Mutta minä dematerialisoin kenkäni toiseen ulottuvuuteen. Mitä sä höpäjät? Minä siis tavallaan siirsin ainetta. Eli dematerialisoin ne toiseen ulottuvuuteen. Moralisoin ne kenkäs tänne, eli sun ulottuvuutesi on putkas. Säätelä hyvä. Minä olen yrittänyt. Mutta kai minun on kievarin maineen vuoksi yritettävä vielä kerran. Tässä ei kuule hokkuspokkuskonstit auta. Tämän tilan ulkopuolella. Tuossa suunnassa. Sillä lailla. Se on arvaamattoman voimakas tuo hiukkaskitka ulottuvuuksien välillä. Anna vettä. Säätölä, hei. Mitä ihmeen salapoliisiin sä oikein leikit? Sampelin liikkeestä on varastettu digitaattorikello. No sittenhän minä voisinkin keskittää ajatukseni. Ja saada jonkin merkin. Kello on 11. Tuula, vaan radio auki. Tulee kotimainen puolituntinen. Come on. Hei, et kai sä luule, että tää... Istu siinä. Mitäs rätös herra sä oikein yrität musta tehdä?
Ei meikäläinen ole noin iso kenkäinen. Tollahan pienempi mies oltais Ruotsiin. Se on ainakin nelivitonen. Ei se niin vanha. Mitä täällä oikein kätketään? Oot sä vaan niin hävytön, että koirien sallitaan tehdä tarpeensa mihin tahansa. Mutta vahinko ei tule kellokaudella. Mutta kello kädessä tulee kumminkin. Oliko tuolle vielä joku vitsi vai? Sitä nyt vaan näkyy olevan tuossa teidän kellossakin. Helvetti. Helvetti. Rupi, yks, piru. Kynä, poika, onko kynä? Anna äkkiä kynä. Rupi. Mitä sä kiroit? R-U-P-1. Mä pelkäsin, että mä unohdan sen. R-U-P-1. Tuli arvokas lisää mun rekisterikokoelmaan. Arvokas lisä. Miks sä ostanut noin paljon sapuskoa? Kun kaupassa oli ilmoitus, että myymälä varas syö meillä. Mä ajattelin, että ostetaan ne vähän reilummin sitten ja tarjotaan sille oikein kunnon ateria. Howdy, meidän uusi kulttuurisihteerikkö. No hei. Kuule, tuossa jumussa menee huomeiltana kaasua komisaario Palmu. Lähtisit sä mun kanssa kattaa? Kiitos kutsusta, mutta... Okei, hei. Sulla on asiakkaita. Voi saasta. Hollikon! No, illalla nyt sitten... Niin? Onko meillä... Tarkoitan, että onko jotain harjoituksia? Harjoitellaan pikkakauppasketsiä. Aha, joo, se on. Ja Palmua, komissaario Kaasu. Sullakin on poika asiakas tossa. Tarvii varmaan mennä. No, tavataan sitten illalla. Se on hyvä se kenkä se. No ei. Päivää vaan. Kulttuurillekin. Ei se mene mäkin. Tämä on pelkkä puujalkaa vitsi. Vai niin? Eihän tämmöisellä näyttelyllä mikään onnistu. Tämä pitää suosiolla jättää pois. Ei pitäjä juhlissa kukaan tällaista huumoria ymmärrä. Eikö muka? Jätetään se pois. Ja lopetetaan tältä kerralta tähän. Täsmennetään myöhemmin. No, mitenkä olisi sitten tällainen juttu, jonka isävainaa kertoi, muistui, tuli näistä kengistä mieleen. Se oli suutari Anderssonilla verstaskaupungissa, jossa oli peräkamari, jolla ei ollut käyttöä. Suutari päätti vuokrata tämän peräkamarin ja kirjoitti lapun, jossa luki peräkamari vuokrattavana. Hän pani lapun toiselle puolelle viivaa. Keinoni, pitää kanttori hiljaisin. Siihen pölähti suutarista käymään verstaalle ja istua läjähti sen leveän peränsä kanssa siihen lapulle ja lappu jäi leninkiin kiinni. Ja se oli se, tämä suutariska meni sitten kauppaan ja se kauppa oli täynnä väkeä ja se oli se entinen... Se Riislundi Uuno, oikein kova koiranleuka, joka päätti nauraa vähän suutarskan kustannuksella. Ja kysyi kovalla äänellä, että mitäs varten teillä on vain peräkamari vuokrattavana? Niin suutarska siihen autuaan tietämättömänä, että se on sillä lailla, että suutari meillä tekee työt aina etukamarissa. Ai jaha. Täytyy olla parasta lähteä kävelemään. Huomenta, Saastama. Onko siellä kuuma, kun on housut auki? Jos kaikki poliisit olis noin tarkkakatseisia, niin se yksikenkäinen olisi saatu kiinni jo eilen.
Kyllä meni yksi kengänkuluttaja löydät. Se oli pankinjohtaja Routama. Älä valehtele. Nen. Se oli tullut Suvilalta se ja sillä oli paremmat kengät pyöräntarakassa ja toinen putosi Samperin liikkeelle. Elikkä oikea kellorosvo kävelee vapaalla jalalla, molemmat kengät jaloissa. Ei, sitä vartenhan me poliisit hommattamme tämä rosvo kiinni. Ne oli kulkenut Karhulasta varaasta tulla autolla ympäri maata, mutta niin vaan panttiin käpäällä lauttaa. Mä maksan piikin pois. Tauli, Samperin Samperi, kun meni mulle kello, jossa on vanhat patterit. Tää pysähtyy. Paljon kello? 12. Huomenna torin kahvikoilla kello 12. Mikäs pojalla? Vapaa-päivänä rupeaa komeroa siivoamaan. Mulla ei olisi kenkä. Missä mun kaikki kenkäni on? Jähtääkin kengillä teet muutenkin raskas kaasujalakka. Mitäs tykkäät hei, jos mä ostan tietokoneen? Sen kun ostat, mutta omillas. Jarrukenkä sulle pitäisi olla. Sinä varmaan oot se taksikuski, kun yksi neiti sua tässä kyseli. Niin, minähän meni? No, se joutui lähtemään pois, mutta pyysi sanomaan sulle terveisiä. Mutta, mitäs se sanookaan? Se sanoi, että tavataanhan viikon päästä. Tavataan viikon päästä? Da-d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 a